Oletko koskaan heittänyt veistä? No en. Mä voisin mennäkin sirkukseen töihin, jos mä opin tän. Joo. Isolla liikkeellä ja saatat tonne tauluun asti. Koitat välttää semmosia tämmösiä heittoja. No voiks näyttää? No katsotaan. Sä saat kaikki ton keskelle. Miks et saa sirkuksessa töissä, jos sä oot noin taitava? Sen koitat olla käyttämättä rannetta ja sormia siihen heittämiseen mitenkään. Kokeilepa. Mut väistäkää nyt kaikki, tää voi lentää ihan. No, aina mennä vaan. Joo, ei huono. Heitäpä suudestaan vielä. Mä en usko, että sä oot niin lähellä. Kato, mä voin osua suhun. Ja muistat lähteä vasta lopussa irti. Nyt se lähtee tossa kohta. Joo. Lopussa, käsi suoristuu. Noi, oli hyvä. Yes! Mä osuin, kaikki osu seinään. Hyvä. Joanna! Tuuppa tänne. Katoppa vähän tätä. Mä löysin ehkä nyt oman lajini. Ei oo hirveen vaikea, jos tän niinku osaa. Noni. Tää on vähän vaarallista. Ei oo todellista. Tai siis onhan se todellista. En mä kestä. Mä lähden venyttelemään.